Hyvää iltapäivää! Me tehdään nyt haasteita. Muutama. Neljä. Neljä haastetta. Ja tässä meillä on vieraileva tähti, Atte Palonen. Hän on Vesilahti. Hän on Vesilahdesta käymässä Turussa ihan for fun meillä. Jotenkin nyt vähän feimi olla, kun tää on tällaisia. Joo, tässä siis meidän haaste. Silleen, se ketä on juonut nyt niinku ekana ton töiltäkin, tai lasin, niin saa 3 pistettä, tokana oli jo 2 pistettä, kolmantena 1 pisteen ja sit viimeinen ei saa pisteet ollenkaan. Ja se tapahtuu kaikissa näissä. Sitten meillä on Brain Blasters haaste. Me tungetaan 4 näitä suuhun. Kaikki maut. Ja häviäjä on se, ketä ekana niinku liikuttaa naamaa. Tai elehtii se jotenkin. Ja vika, tai voittaja. Mut nauru ei lasketa. Sitten pitää olla sellainen niinku... Niin, et silleen poker face, mahdollinen poker face ja sit meillä vielä tällainen, tai kolmas haaste. Chubby Bunny. Lidlin vaahtokarkkeja. Näitä laitetaan yksitellen suuhun ja pitää sanoa Chubby Bunny. Se perus pupuhaaste. Mikä se on? Pompi vai? Eiku mikä? No joku semmoinen. Mikä pupu se on? Mä en tiedä. Joku paska. Se kuka ei pysty sanoa sitä selkeästi, niin se häviää. Häviää. Joo. Ja sit meillä on vielä klipsuhaaste. Eli tää nyt on vaan pari peliä, et nippautetaan tätä paskaa tässä, mikä tää on tää, millä korkataan tää Esko. Niin se, kenen se irtoo ekana, niin saa 2 pistettä, se on siis pari peliä. Et vähän lisää pisteet siinä. Mut hei, aloitetaan Esko haasteella. Käydään äänen. No niin. Elikkä se, kuka juo ekana tyhjäksi, on voittaja. Jaha. Ja täytyy katsoa sitä, että kuka niinku voittaa tää. Vaikka lyö lasin. No ei lyö. Mut laittaa. Laittaa. No niin. Kippis. No ei kun nyt kippis. Ei. N-y-t-n. Mitä vittua Joona? Jonne voitti. Tipu eessa tisseen. Kuitenkin vittu. Mikä vittu? Yks kolmassa menny. Kaksi pistettä. Kolme. Vittu mun on päällä. Nolla. Näk. Todella uudet suoritus. No vittu on kyllä naurut tähän pitkään. Sitten kakkosena vuorossa Brain Blasters haaste. Tässä on 4 eri väriä. Apple. Lemon. Blueberry ja watermeloni. Nyt kakataan housua. Mulla on tää Esko tässä ihan kiinni. Tää on tosiaan se, että kuka ilmettää väräyttää ekana, niin vittu. Se on paska. Tää on kyllä kans yks päästä, kuka saa nopeeta olla. Kädettäks ne perkele? Siinä on 4 kivessä. No vittu on vasta toisessa, eikä se ottaa housu. Siis pistetään vaan hampaan sitä silleen. Koko ajan. Näin. Näin. Jyrsin tällä. Näin. Taas mä oon juonut täällä. Oho, sinne lens. Näit on 4. Ja yks tuntuu jo korvis. Näin. Mulla on kyllä tätä traumaa. Mä kädet tärin. Oottakaa! No miksi se oikein kaat sitä? Mun vaan lähtee kulma venältä. Tää on kulma lähtee. Satana! Ota se auta mua. Mä en sitä kehyys tänne. Vittu. Kyllä mun on pakko siellä mitä. En mä voi lähteä. Mä kuolen. Onko siinä? Vittu tää on noloa. Saakki sen. Yes. No niin. Vittu. Sit tois 4 karsun aika. Kaikki pitää heittää sit samaan aikaan. Kourallinen tästä. Näkyy. Pitäisikö hakea joku purkki? Me ei oikeesti voi sylkästä. Ei me sylkästä. No, vittu mä en aika. Ei sylkästä. Mikä vittu purkki? Saa lähteä sit ite pois. Sovitat se sun suosit automaattinen häviä lähtee vetää tästä. Kamera lentää nyt. No niin. N. Y. T. Nyt. Saasana. Ai hävis. Mitä
Tuo on paska jatka. Lemonpukkaa pää. No hyvin. No on varmaan tosi sininä. Älä. Mä voitais nähdä jees. Hampaat sulla suuhun, saatana. Done. Vittu tuli easy. Tuokin haiskaa paskaa. Petteks maailma tätä. Teemme muuten pisteet jaon. Pisteet jakautu siihen. Ai, tarttuu hampaaseen. Pesä niin. Hampaat tuntuu ihan jotain pumpuilta. Reittua. Tuliko teille nyt yksi piste kaikilta? Sulla tuli nolla. Se on 6 pistettä. Se oli hyvä. 6 pistettä jättämä 3, eli 2 jokaisen. 2 jokaisen. Tuo oli ihan hyvä. Otetaanko lisää? Mun on nää 4 vielä suus. Ja nää jää kurat. Ai vittu, mä oon piiltaan. Mulla ei tullut missään. Mun kurkku oikein. Haasteen numero 3. Chokkari. Mä pisteet nyt tästä. Joo, mä oon just sanonut. Niin, pisteitä. Sakke on nyt. Sakarilla 5 pistettä, kun toi äskeinen pisteet. 5-2-2-2. Mulla on 2. Mulla on 3. Niin, ei niin, 5-3. Meillä on 2. Koska teillä on 2. Mulla on 2. Niin. Eli nyt toi pistettiin toi niinku meidän 3 pisteet jakoon, koska kukaan meistä ei niinku... Kai, tai meistä 3 kukaan ei värähtänyt. Ja se 6 piste meni jakoon. Eli Sakarilla 5, Atella 3, mulla 2, Joonalla 2. Sitten olisi marshmallows. Tämä on hävinnyt. Näitä, tota noin. Tietäähän kaikki mitä pitää tehdä. Eli tunnetaan nyt pitukset näitä suuhun. Yks kerralla. Yks kerralla. Chappi pani. Ihan mihin vaan suuhun. Miksi sanotaan suomeksi? Vaikka saipoihin. Ihan koskaan englantilaiset. Me puhutaan suomeksi. Pulle ja pupu vai chappi pani? Chappi pani. Pulle ja pupu. Ei vittu, se oli tyhmää. Chappi pani. Noni. Chappi pani. Ei mut, tää on tämmösi pieni. Ei se ole ihan saman kokoisen verran. Noin. Ei mut kaikki vaan samaan aikaan. Yksi telle. Kaikki samaan aikaan suuhun. Yksi telle. Okei, no ihan sama. Ne kaikki on samaan aikaan. Noni. Tänään on sivu. Chappi pani. Chappi pani. Chappi pani. Sakke, että huume. Chappi pani. Noni. Siis kun tää oli mahtunut. Näin suuhun. Näin. Älä pureskele niin. Veno, ei saa pureskele. Chappi pani. Ei mä vaan pistä sen viivun. Chappi pani. Chappi pani. Mikä? Chappi pani. No niin. Pani. Chappi pani. Kuka pani? Pani ketä? Mä pystyn kattoo täällä. Kolme hei, kolme. Sano. Sano. Älä pure, sano ne. Mitä pureskelet niitä? Kieltä. Tää polttaa nyt. Chappi pani. Niin. Mitä sano ne poskeet? Vittu kun oli vaikee. No, kato itse kun ne on. Chappi pani. Kuka? Chappi pani. Ketä pani? No vittu äitees. Chappi pani. Ja sit Joon. No niin, se oikeesti. Sano nyt viikko. Chappi pani. Vielä se oli jo viittona. Ei, voitte katsoa muuhun. Chappi pani. Vastittu kolme. Joo, oikein. Chappi pani. Ketä? Vittu paska juttu. Chappi pani. Ei joo. Chappi pani. Ei sano mitään selvää. No yhtä. Joo joo. Teki vaan. Mitä vittu ne pureskelee sinne? Ei sen poste. Chappi pani. Täytyy tulla pois tuosta ääniraidalle. Chappi pani. Ei jumala. Chappi pani. Ketä? Chappi pani. No niin on äkki. Mä valuttaa. Tuu takaa. Hei, Roona! Mä käyn Joona hapit. Paska jätti. Sä hävisit. No niin, onks se mun pari? Valuttaa. Mene vittuun nyt sä. Sä valuttaa. Ala!
Chubby Bunny. Nää on helppoa. Chubby Bunny. Ketä? Chubby Bunny. No ihan hyvin. Chubby Bunny. No onko sä 15 menee? Mene Chubby Bunny. Chubby Bunny. Mitä? Mä oon Chubby Bunny. Vittu tulee kieltäin. Luovuttaja. Siinä on roskis siinä kaapissa. Niin kaapissa. No joku niistä. Oli tuo kuollut. Poika kuoli vaan kaikkein. Ei, ei näin kuollut. Winner, winner. Me ollaan oikeastaan happea. Niin, mutta siis jos tää pääsee tän, niin sitten me ollaan setkässä voittaa. Me ollaan Roomen kanssa tasoissa, koska me luotettiin samassa kohtaa tuolla. Aivan, totta. Koska meillä on yhtä monta, niin se on. Helsingin sanonut tiedottaa. Poika tupestyy vaatteita. Mä oon lasku. Mä hävinnyt kaksi putkeja. Tää nyt kielä polttaa. Vittu ei ole kuin meni varmaan kaksi kerralla äsken alas, kun mä repesin. No niin, eli neljäs viimeinen haaste on tämä... Mikäs tän nimi? Klipsu. Ootko klipsu? Joo, klipsu. Klipsuhaaste. Tai peli. Tehdään tää turnausmuodossa. Meillä on täällä neljä tölkkiä. Ja tässä tarkoitus nostaa tämä homo pystyyn. Ja täältä nipataan vuorotellen, niin se kumman se irtoo, niin se voittaa. Ja me aloitetaan nyt Aten kanssa tämä. Ja... Eli se pelataan siis silleen, että nyt tästä voittaja etenee mun ja Sakken kanssa. Jos mä vaikka voitan sen, niin silloin Joona, jos Joona voittaa tän, niin mä ja Joona pelataan vastakkain. No niin, okay. Voittaja saa 3 pistettä tokanalle ja 2, sitten 1-0. Eli kivipaperi sakset kumman puolen toinen ottaa. Se oli muuten, että turnauksen koko haastevideon häviäjä. Juoksee boksereille tonne keinulle, se nyt ei näy sieltä, se on tuolla ulkoa. Sille keinulle ja pari brain blasteria suus ja menee vähän keinumaan ja tulee takaisin. Yes. No niin, ottakaa se kivipaperi sakset kumpi ottaa. Voittaa kumman puolen. Joo. No niin, kivipaperi sakset. No niin. Kumpi puolen. Antaa. Eli näin vai? Joo. No. Tekee se mahdollisimman paikalla. No niin. Siitä lähtee. Yks. Ei välttämättä. No joo, en voi. No ei mua kiinnosta, no niin. Sitten seuraava. Hei takari. No niin, eli kierros kaksi. Kivi voi saksi. Kivi voi saksi. Toi oli voitto, toi oli seuraava. Mä voitin. Aivan. No koska nyt sä tiedät, minkä mä laitan seuraavaan. Okei, okay, aloit sit mitä haluat. No niin, mä sitten valmiin. Osaa 3, eli... Sama voitais mä vähän häviks, mä lähden silti juoksen. No niin, tää on vähän niinku pronssiottelu. Eli, kiitän perästä. Kiitän paperi saksia, nimen mukaan. Kumpi puolen. Mä luotan tän puolen. Mä luotan tähän. Älä, oma puolen. Taps! Taps! Ei, jumalauta! Saa ihan vitulla. Jäi kouluun. Sitten. No niin, otetaan suurestaan. Sieltä vaan. No niin, sitten lähtee kultaottelu, eli kuka saa eniten pisteitä. No niin, eli tämä poika lähtee juoksemaan. Paljon pistemäärä sulla oli yhtä? Pisteet. 12. Muistan enää monta roolia. 4. Kädet tärisee. 3. Ei se auta. Ai ei. Auta muu, kun lähtee vetämään tänne ulostosia. Tonne keinulle siis on poika menossa. Pikkuinen auta tulee. Vittu mä en ole siellä kaikkea, mitä toivottavasti. Anna mennä vaan.
auto tulee. Terve vaan, Joona! Oi juman kautta. Oli se Joona. Oli hauska haaste. Vittu perseestä. No vähän se oli. Tässä on mestari itse. Meidän juoksija, juhahtelija. Se oli hauskaa ja nähdään ensi videossa. Näistäkään paskaa.